Oliko ne vähän mennyt? Maahan päin. Sitten taaskaan hanskoi. Ei, Anni ei käytä hanskoi. Miksi? Ei se niinku, se ei käytä hanskoi. Jos ei vedä sua hankkeen. Ja silloin käyttää sitä takajalkaa alle, koska ne etujalat painaa niin ulos. Elikkä mietit, kun taas saada käytön Hän käy välissä. No, pitää aina jos ei se nostaa laukkaa, niin käytetään nostaa sieltä vähän niin kuin painalla. Miksi se kieli on tullut sieltä? Niin onko se pitää sen treenin? Niin. Kyllä Laukattiin. Me laukattiin ympyrässä. Niin ympyrälle oikein. Niin. Kyllä minä muistan, mikä mulla väittäkö vasta. Siihen. Voisaanko ottaa Pistää vähän sieltä sitä pakettia. On se parempi kuin mun uusi. Nyt aloitin.